Då är vi på ett event, det är världsmästerskap i snöskulptur i Uleåborg 2019. Är vi här med släkten, så det blir kul att se. Jag är ju van att se Nicka här framför med Josas flickvän och Josef. Nu kommer vi in på området där de har haft, eller har skulpturerna då. Och det är artister från hela världen tydligen. Vi vill se. Vi får se vad det här är för något. Så har de verktyg där. Tysklands bidrag. Caught in the Matrix. What is Matrix? It's a virtual reality world. That you can't escape. Här är någon norsk artist som håller på med något. Norsk-irländsk. Och det här är Earth Fix. Ser ut att vara någon drakfisk eller något. Kul att se vad det är för något. Från Mexiko. Blow me. Estonia. People and cloud. It waits a bit. There's a bigger version there which is running now, and it has a harness with just battery, but that's like for big feature films, and they don't even use it. They have their own brains and different kind of cameras, and when they use reds, the reds are like one red camera is about That was new, yeah. Opening Pandora's box. Oh, that was fun. Tuoli hieno, tuo jenkistä. Joo, tämä oli, ja sitten oli tuoli kanssa, tuota noita tiaroita. Tuo kalava. Joo. Joo, Blow Me, Meksiko. Tuolla on Suomen tuo. No ei ollut niin kovin. Ei. Nämä on kyllä kaksi parasta mun mielestä. Tuo hyvin tehnyt tuo ukon pääsiä. Tuokin on kyllä. Eurometre. Can hit.
Winter Window, Litauen. Mikä sä tykkäät Juuso hienomma? Ehkä tuo. Tai sitten tuo. Joku parasta tämä. Joo. Sama se on. Mutta tuo kyllä tuo pää tehty on, niin hienosti. Että... It's even better. Yeah, it's I really like it. It's super cool. Idea. So you see the original with the two legs? Yeah, it's much better. It's more stable. But we are afraid about another leg. Yeah. Se oli hieno. Se oli hieno se naama tehty sillä miehellä. Netherlands. The eye of the master. Siinä on jotakin. Minun on tankki. Kun ne hella. Yes. Ruotsi. Sverige, svenska. Missä? Tuossa. Niin, tuolla joo. No piikkikengät ei ollut hyviä. Yvon tykkäs. Ei ollut. En tiedä. Vad var det som var fel på dem? Det är nog bara att de har kommit för mycket. Snö. Liikaa lumpa. Det är ingen snö. Stampa ner den då. Nu ser jag toppen. Kyllä se vähän autti. Här är svenska bidrag. Ja. Det är Karl som bor där. Vi ska hämta med på. Slöja. Det var en jävla planka i vägen. The Sheet. Svenska bidraget. Slöja. Herregud. Tässä on ruotsin kieli. Paperiarkki. Niin sehän se. Niin on. Så det här är då världsmästerskap i isskulptur, snöskulptur. Är det Finlands bidrag? Det ser ut att vara en orkester. En som spelar bas. Nu plockar jag ner basen. The team is gift of the music. Joo. Tuo oli kyllä huono. Joo, se on. Miestet tosiaankin niin, että on varmaan yrittää tätä yöaika jäätyä, mutta se tuota ei saatu niitä mitään takata pois. Joo, mutta mä meinaan koko... Niin, niin muutenkin ei ole mikään. Niin, että lakana. Niin, mä siis varmaan niinku... Siis sinänsä ei ole mikään helppo, tiedätkö, tehdä. Ja siis se pysyy tuossa asennossa, mutta niinku... Se, niin, mutta se ei on... ole minkään näköinen. Ei ole. Se on varmasti, että pitää olla vähän, että... Niin. Ei no sitä näyttänyt TV-ksi. Siinä oli varmasti... Tuo on hieno, tuo niin, kuu, kala on tosi hieno. Ja tuo jenkkiläinen, mä tykkään se oli. Joo, mä tykkään, että sitä en vielä kerran katoa enemmän kuin tämän puolen. On tukkoa, mikä on. On joo, se, se on pää hieno. Oli ihan hieno niin. Siinä. Rysslands bidrag. Per Deception.
Joo. Joo, kyllä sinä on. Mutta saahan nähdä, kun lämpenet, miten tuossakin noi sormet pysyy. Joo. Mutta niillähän on tommonen samanlainen loko melkein näissä nytten takeissakin. Se ei tarvii, kun se vettä sattaa ja lämpii tuossa. Niin kyllä niissä moni vettä. Joo. Okay, that was all of the sculptures.